hyvin. Joo. Nämä resursseja vaikka niin. Joo. Joo. Niin. Joo. Mutta se on kiva tehdä. Terin. Joo, niin että se ei ole. Se hermostuttelee. Sari voi vähän katsoa. Hurraa. Mutta ei kokki mun ei tarvitse enää mennä. Punainen, että mä kaikki. Kuule mitä? Nyt mä kertin sitten nähdä. Joo. Sä sait niinku vaaleanpunaisen voitit sitten oman luokan ja sitten olit paras kuros. Aha. Ja nyt sitten tulee se roppu. Joo, oli sitten ei oikein nyt. Hyvä poika. Mutta mä en sano niin, mutta ei se voinut tietää vielä siinä vaiheessa, että mitä sitä pomo saa. Niin, joo. Pomo odottaa siinä. Niin mä ei, kun se ei pysty nostaa. Se sanoi tästä jo, että paras ulos, mutta vielä ei tiedä sitten, että onko se ryhmä. Joo. No, hieno. Kyllä se jotain hiiliristä tietää. Joo, kyllä se tuntuu. Saamme sanoa muillekin, että voi mennä. Mutta sano, mitä sanoi Leuasta? Ei, se sanoi, tää riittää tämän ikäistä. Ihana, joo. Kato, kun se katsoi näin, niin mä sanoin, kattanut uudestaan. Joo. Mä sanoin, niin, Auro, kattanut vielä paremmin. Ai sä haluat, että mä kattanut oikein kaikki sisäisesti. Tullaan. Otas nyt mä otan sen sylhiä. Kato, kun mä voin sitten, että otetaanko pallit pois heti vai vasta vähän päästä. No, niin mä ajattelin, että luetaanko se illamuoreneksi. Ei Merkki, vaikka sä olet hienosti, se sai 2 sijoituksesta. Ja minä että se sai. Hieno poika. Nyt hyvä paikka. Mitä se Merkki? Anna Tiina istuu siinä. Tuijus näistä kehästä. On, sillä on selkäkalla. Joo, ettei se ottanut hiljainen. Löysää. Oi nyt. Se seisoo kauniisti. Oikein tuossa jalalla.
kiristää. Tuo koira heti kun se sai nuoret ja sen ei tarvitse kiristää, niin koira käyttäytyy aina toisin. Kutsu koiraa. Se näyttää vinoa. Maita pitää liian paljon. Maita suoraksi. Suoraksi. Eikö seisi suoraksi? Hyvä. Suoraksi, älkää huido kädellä. Se huito. Mene pois, mene pois. Hoida sitten tulla hyvin. Joo, sitten tätä vastaan. Hyvä. Ihana, joo. Nyt se sai. Joo. Ihana, joo. Hyvä Maire! No niin. Uudesta kehähän vain. Maire, takaisin kehähän. Takaisin kehähän. Maire, mene takaisin kehähän. Joudus edellä ja Narttu perässä. Mulla mene vaan edelleen. Maire, Anna painaa äiti sieltä ylhäältä. Ja seuraavaksi partakolli ja Nyt mennään selfie. Liettua vain Italia.